aiheeseen tää kirja. Pidän kautta inhoan työstäni, koska. Eli miksi sä pidät sun työstä tai miksi sä inhoat sun työtä. Seuraavassa elämässäni olen. Mikä sä olet sun seuraavassa elämässä? Mikä sä olet sun seuraavassa elämässä? Mä joskus lapsena ajattelin, mä en tiedä miten niin kuin todellisesti mä sitä ajattelin, mutta ajattelin kuitenkin, että seuraavassa elämässä mä voin niin kuin, että mä voin seuraavassa elämässäni, niin mä voin syntyä vaikka niin kuin voipaketiksi. Et entäs mä oonkin seuraavassa elämässä voipaketti. Niin tää oli joskus lapsena hyvin pienenä mun ajatus. Mutta joo. En tiedä tosiaan miten niin kuin tosissani mä silloin näin ajattelin. Mut mulla on vaan jotenkin jäänyt mieleen tämmönen, että kun mä oon tyyliin niin kuin jollekin kaverilleni pohtanut, että miettikää nyt oikeasti, jos vaikka seuraavassa elämässä niin syntyisikin niin kuin voipaketiksi. Mutta kukaan meistä ei tiedä, mitä seuraavassa elämässä tapahtuu. Jos sellainen on, niin ken tietää, vaikka siellä voisi olla voipaketti. Mutta tää sun ajatus siitä, että mikä sä oot seuraavassa elämässä, niin kuulosti paremmalta kuin voipaketti. Kerro sun harrastuksista. Joo. Mikä on sun erityistaito? Erityistaito. Mikä on sellainen sun erityistaito? Musta tuntuu, että kirja nyt blokkaa mun naaman, kun mä kirjoitan tätä. Tää on vähän vaikeeta nyt pitää tää tälleen ilmassa. Mitä sä et osaa? Mitä sä et osaa? Mitä sä et osaa? Joo. Mulla kuuluu välillä joku särinä häiriöääni mun korvaan, mutta mä en oo ihan varma, että onko tässä niinku mikissäkin tää häiriöääni vai onko se vaan tää mun kuuloke, mikä pitää tää häiriöääntä. Mitä sä keräät? Mitä sä keräät? Mitä sä keräät? Ja jos sulla ei oo mitään konkreettista, mitä sä keräät, niin onko jotain semmoista niin kuin, ei tavallaan niin kuin, konkreettista esinettä, vaan onko sulla esimerkiksi, että sä keräät kokemuksia eri festareilta tai ylipäätään kokemuksia ulkomaanmatkoilta tai keräät paljon eri koulutuksia tai opintoja tai muuta. Tässä on ihan vapaus sanoa mitä kerää. Tai keräät jotain astiastoa vaikka. Joo. Mitkä on sun parhaat puolet? Tää voi olla vähän vaikea sanoa itsestään parhaat puolet. Mutta mä koitan itse miettiä, että mitä vaikka mun ystävät ja läheiset sanoisivat, mitkä on mun parhaat puolet. Niin, tai mitä he on sanonut, jos joskus on kysynyt.
elämäsi asia? Mieti vaan rauhassa. Meinaa tila loppua kesken. Tässä on aika pieni rivi. Mut okei. Hauska. Minne sä haluaisit matkustaa? Okei. Kivoja kohteita, kivoja kohteita. Entä kaikki olisi hyvin, jos vain? Elikkä mikä tilanne on sellainen, että sitten kun X asia olisi, niin sit kaikki olisi hyvin. Kaikki olisi hyvin, jos vain. Jatka lausetta. Tuohon on helppo samaistua. Entä mikä sun mielestä on kuuminta? Kuuminta on, eli niin kuin toisessa ihmisessä, niin mikä on kuuminta? Mitä joku ihminen voi tehdä, että se on sun mielestä kuuminta? Hyvä. Ensimmäinen sivu täytetty. Sitten mennään eteenpäin. Jos saisin 10 miljoonaa. Mitä tekisit, jos saisit 10 miljoonaa? 10 miljoonaa, 10 miljoonaa. Okei. Jos saisin päivän olla mies kautta nainen, pilkku. Eli mitä tekisit? Okei, mielenkiintoista. Sano joku juttu, mikä sua hävettää tunnustaa. Hävettää tunnustaa, mutta... Täällä on paljon kysymyksiä.
jos sulla on asuntolaina, niin 1 piste. Jos asut solussa, niin -1 piste. Jos asut kommuunissa, niin -2 pistettä. Ja jos asut vanhempien luona, niin -3 pistettä. Eli esim. Vuokra-asumisesta 0 pistettä. Sitten lapset. Saat jokaisesta lapsesta 1 pisteen. Raskaana olevat saavat pisteen, jos vatsa kautta puolison vatsa näkyy. Uusperheissä myös puolison lapset lasketaan, mikäli he asuvat samassa asunnossa. Eli niin monta pistettä tähän kohtaan kuin sulla on lapsia. Okei. Seuraavana kohtana täällä on marsu. Elikkä jos omistat kanin, hamsterin, gerbiilin, rotan tai muun harmittoman pikkujyrsijän, niin saat 1 miinuspisteen eli nuorekkuuspisteen. Sitten seuraavana auto. 1 piste kustakin autosta, myös veneistä, asuntovaunuista ja perävaunuista, paitsi jos ne ovat vanhempiesi omistuksessa. Farmari- tai tila-autosta 2 pistettä. Jos autosi on tuunattu, saat 1 miinuspisteen. Elikkä nyt pisteitä niin paljon kuin sulla on autoja. Jos omistat skeittilaudan, niin siitä tulee 1 miinuspiste. Kaasugrillistä, ompelukoneesta, painepesurista ja lehtipuhaltamista saa kustakin 1 pisteen, paitsi jos asuu vanhempien luona. Jos tiedät mikä biisi on lista 1, niin -1 piste. Eli jos tiedät mikä tällä hetkellä on lista 1, niin -1 piste. Sitten kävelysauvat. Jos omistat kävelysauvat, niin 1 piste. Jos sulla on käyntikortti, niin 1 piste. Jos sulla on hassu kännykkä logo, niin -1 piste. Jos omistat jakkupuvun tai poplarin, niin 1 piste. Jos käytät kirppisvaatteita, niin -1 piste. Jos omistat superkalliit lenkkarit, niin -1 piste. Täällä on myös lisäyksenä, että jos lenkkarit ovat pääasialliset kenkäsi niin töissä kuin bileissä ja todella trendikkäät, niin siitäkin -1 piste. Taiteilijan signeerama grafiikan lehti, 1 piste. Savonlinnan oopperajuhlat, niin siitäkin tulee 1 piste. Käynneistä yrityslipulla 2 pistettä. Myös oopperamusiikin kuuntelemisesta kotona 1 piste. Rockfestarit, -1 piste. Luulit ehkä Porijotse rockfestareiksi, saat siitä pluspisteen. Jos olet käynyt oikeilla rockfestareilla viimeisen 2 vuoden sisällä, saat -pisteen. Jos omistat joulukuusen tai sulla on jouluvaloja pihapensaassa, niin siitä 1 piste. Jos tupakoit salaa vanhemmilta, niin siitä -1 piste. Jos sulla on palavereja tai konferensseja tai presentaatioita, niin 1 piste. Opiskeluun liittyviä esitelmiä ei lasketa. Pariskuntaillalliset, niin niistä tulee 1 piste. Myös ravintolaillalliset, jos ruokaan kulutetaan vähintään vastaava määrä rahaa kuin juomiin, niin 1 piste, 1 piste. Jos sulla on luottokortti, niin 1 piste. Jos sulla on opiskelijakortti, niin -1 piste. Pyöräilykypärästä 1 piste. Jos käyttää pipoa sisällä, niin -1 piste.
kaikki tämmönen, mikä niinku vähentää niska- ja hartia särkyä, niin kaikki semmonen liikunta, niin siitä 1 piste. Mutta jooga on liian trendikästä ollakseen merkki aikuisuudesta. Sitten bar hopping, eli baarista toiseen kiertämistä saman illan aikana. Tästä tulee -1 piste, jos teet tällaista, mutta jos et tiennyt mitä tämä tarkoittaa, tämä bar hopping, et saa pistettä, vaikka joskus harrastaisitkin mainittua toimintaa. Jos yrität luoda toimivaa ihmissuhdetta anoppiin, niin 1 piste. Jos osallistut mielenosoituksiin, niin -1 piste. Jos maksat eläkevakuutusta, niin 1 piste. Tai jos olet tehnyt testamentin, saat 2 pistettä. PlayStation. Eli jos omistat PlayStationin tai muita pelikonsoleita tai tietokonepelejä ja pelaat niillä aktiivisesti, niin -1 piste. Ylelliset elintarvikkeet 1 piste. Irtokarkin itselle -1 piste. Pummaaminen tai eli jos jätä jämät lause kuuluu sun varastoon, niin -1 piste. Myös jos sä matkustat pummilla, niin -1 piste. Jos olet viimeisen 2 vuoden aikana ottanut kapakasta laittomasti haltuusi tuoppeja, tuhkakuppeja, maljakoita, vesäperä tai aterimia, saat myös -pisteen. Yli 10 euron viinit 1 piste. Maitoruokajuomana mistä -1 piste. Myös iltakaakaosta -1 piste. Vitamiinit. Jos käytät terveysvaikutteisia vitamiini- ja hivenainevalmisteita, esimerkiksi C-vitamiinia, multapsia tai perokkaa, mutta energiajuomista tulee -1 piste. Eli vitamiineista 1 piste, energiajuomista -1 piste. Jos olet vegaani, niin -1 piste. Jos istutat kukkasipuleita, niin 1 piste. Jos asioit automarketeissa, eli tavoitteena ostaa koko viikon ruuat ja taloustarvikkeet kerralla, niin 1 piste. Jos kuitenkin asioit automarketissa äitisi kanssa ja äitisi maksaa ruokaostokset, 1 -piste. Minulta on kysytty papereita viimeisen vuoden sisällä, -1 piste. Ja muistan rippikouluisosteni nimet, -1 pistettä. Täällä saattoi mä katsoin, että täällä joku juttu meni. Sienestykseen liittyen oli vielä, että jos poimii viinimarjoja omasta pensaasta ja keittää niistä mehua, niin 2 pistettä. Eli sienestyksestä tuli 1 piste, mutta jos vielä kerää marjoja ja keittää niistä mehua, niin 2 pistettä. Mutta joo, onko sulla nyt pisteet kirjattuna ylös? Nyt sä voit laskea ne yhteen, niin mä seuraavaksi luen täältä, että mitä tää lopussa ollut aikuisuustesti nyt kertoo sitten susta. Jos sä sait 0 pistettä, niin sä oot syntynyt eilen tai korkeintaan toissapäivänä ja aikuisuus hämöttää vielä kaukana, tylsänä, harmaana ja epätodellisena. Milläkään perusteella sinut on kelpuutettu täyttämään aikuiset ystäväni kirjaa. Jos sä sait 1-9 pistettä, niin olet nuoruutesi kukoistuksessa, mutta älä huoli. Idealismi ja skeittilauta vaihtuvat tuota pikaselluliittiin ja eläkevakuutukseen. -19 pistettä, 10-19, 10-19. Olet paatunut aikuinen, mutta vaalit nuorukkuutesi rippeitä kuin kalleinta aarrettasi, mikä se onkin. Pysy juuri tuollaisena, älä ikinä muutu. Ja
jos sai